Hyvää perjantai-aamua kuulijani. Nyt on aika painaa savevalajan työpajan ovi kiinni ja pohtia hetki, pohtia hetki eheyttämme. Pilke silmäkulmassa sanotaan, että terve ihminen on sellainen, jota ei ole vielä tarpeeksi tutkittu. Onkohan sitten niin, että ehjä ihminen on sellainen, jota ei vielä ole tarpeeksi tutkittu? No, ehkäpä ei niin. Sanotaan, että riittävän vahva ihminen uskaltaa olla heikko ja riittävän ehjä ihminen uskaltaa mennä rikki. Mitä ikinä tämä itse kunkin kohdalla tarkoittaakin, täydellisen ehjää ei meistä kenestäkään tässä ajassa tule. Me tiedämme teoriassa, mitä armo on, mutta kuinka usein löydämmekään itsemme sanomassa, en ole katunut riittävästi, en ole rukoinut riittävästi. En ole lukenut raamattua riittävästi, en ole tarpeeksi hyvä uskova, en ole antanut omastani tarpeeksi ja niin edelleen. Ansio on puutteellinen ja siksi se aina jää. Meidän eheytemme, eheytemme on ainoastaan ja vain Jeesuksessa. Hän on täydellinen, pyhä ja puhdas. Hänen puhtautensa, täyteytensä ja pyhyytensä puetaan meidän yllemme, kun jätämme itsemme tässä kunnossa ja näillä varustein hänen kolkata ristillä lävistettyin käsiinsä. Lutter on sanonut, Jumala ei pelasta muuta kuin syntisiä. Hän ei opeta muuta kuin hulluja ja niitä, jotka eivät mitään ymmärrä. Hän ei tee rikkaiksi muita kuin köyhiä. Ei hän tee eläväksi muita kuin kuolleita, niitä, jotka todella ovat ja tuntevat olevansa sellaisia ja edelleen. Kun arvelemme jostakin, että hän on Jumalan jättämä ja hylkäämä, silloin meidän pitää tietävän, että juuri hän on Jumalan omassa syvissä. Tällainen evankeliumi eheyttää rikkinäisen. Kun huomaat lähimmäisesi olevan murtumassa, särkymäisillään, kulje rinnalla rukoillen. Ja muista, särkyneille on puhuttava hiljaa. Niin kuin Anna-Mari Kaskinen sen launuissaan sanoittaa. Särkyneille on puhuttava hiljaa ja sanoin, jotka eivät lyö, kuin tuuli, joka vaalii viljaa, kuin lempeä ja lämmin yö. Särkyneitä on kuunneltava hiljaa, ei mielin kovin ankarin, vaan katsein vastaanottavaisin ja kasvoin hellin avoimin. Särkyneille on olemassa suoja, jonka varaan kaikki kannetaan. Ja vierellä on avun tuoja. Hän murtui eestä kaiken maan. Särkyneelle on Jumalamme tuuli, niin hellin herkin sävelin. Hän kaikki huokaukset kuuli. Hän hoitaa käsin siunaavin. Mä alan siunausta tähän päivääsi ja, alkavaa viikonloppuun.